Moi! Pitkästä aikaa mä en ole jaksanut näitä videoita tehdä, kun on niin vähän tilaajia, niin mä ajattelin, että ihmisiä ei kiinnosta tämmöiset helpot ja halvat kasvisruuat. Mutta mä sain nyt idean vähän aikaa sitten, tosi hyvä idea. Ei tarvitse kuin 2 ainetta ja vähän öljyä, niin voi tehdä lettuja, joko suolaisia tai makeita. Eli jees, tarvitaan vaan linssejä. Esimerkiksi punaisia linssejä, ne on aika hyviä. Ne linssit pitää yleensä huuhtoa ennen kuin käyttää. Määrältään, mä otan nyt tämän verran, mä selitän myöhemmin sitten, että kuinka paljon, koska mulla ei ole enempää. Mä huudon ne tässä. Ei muuten ihan pakko huuhtoa, mutta jos niissä on jotain roskia, niin ehkä hyvä. Sitten mä laitan ne likomaan. Ei muuten liottaminenkaan pakollista. Nää saa nyt liota jonkin aikaa. Niitä ei tarvitse ollenkaan liottaa. Varttitunti sopiva. Tai 8 tuntia, jos haluaa oikein hyvin. Sitä pidempään nyt liottaa, niin niistä jotain ravintoaineita muuttuu sitten paremmiksi tai paremmin sulaviksi tai jotain tämmöistä. Et jos on lyhyt aika, niin ne voi olla ihan huonelämmössä. Mutta jos tunneiksi, niin sitten jääkaappiin. Mutta nyt mä laitan vaan vähäksi aikaa, niin antaa olla tässä pöydällä. No niin, nyt nämä linssit on lionnut lyhyen aikaa. Katsotaan ylimääräinen vesi pois. Nyt jonkin verran nestettä pitää olla. Okei, sitten mä kaadan ne blenderiin. Mulla on tämmönen Vitamix. Ja se on hyvin tehokas. Mä veikkaan, että jos käyttää jotain vähemmän tehokasta blenderia, niin sitten kannattaa liottaa ne todella useamman tunnin. Niin kuin 3-8 tuntia. Mitä pidempään, sen parempi. Niin kuin yön yli esimerkiksi. Ja kannattaa tosiaan olla semmoinen määrä, että se mikä blenderi sulla onkaan kykenee niin kuin blendata se. Eikä liikaa nestettä. Tästä pitää tulla suht paksua kuitenkin. Tää on muuten liian luirua nyt. Se pitää nyt kuitenkin olla semmonen vähän, jos lettutaikina paksuus on tuttu, niin hieman paksu, mutta ei nyt kovin paksu. Mutta tässä kun kuvaa ja keskittyy kaikkeen muuhun, niin tää oikein sujuu. Mä en koskaan niin kuin mittaa aineita, vaan mä niin kuin keskityn siihen, mä niin kuin tulee semmonen fiilis, että tää on nyt sopiva. Mutta tässä kun kuvaa, niin keskittyminen menee muuhun. Mutta kokeillaan silti tehdä tästä, vaikka tää on ihan luiru, niin katsotaan mitä sitten tulee. Sitten tarvitaan tänne niin kuin paistinpannu ja lämmöt päälle. Niin hei. Tässä vaiheessa voi sinne laittaa esimerkiksi suolaa, jos haluaa niin kuin suolaisen. Tähän niin kuin toimii niin kuin tortillanakin. Tai sinne voi laittaa ehkä kuminaa. Se on sitten vähän niin kuin intialaisen makuinen. Mutta jos haluaa makeen letun, voi laittaa sokeria, mutta ihan vesi ja linssit pelkästään niin on jees. Kaikkiin tapauksiin, myös suolaisen ja makeen, koska sitten jos haluat makeen, sä laitat sinne hilloa päälle. Jos haluat tortillaan, laita sinne joku papukastike, guacamole ja mitä nyt tortillaan haluaa täyttää. Ja se on sitten suolainen. Että tuossa itse letussa ei tarvi olla suolaa. Mä keksin tämän ohjeen, kun mä ajattelin, jos tiedätte papadameja, semmoisia intialaisia rapeita linssileipiä, niin mä ajattelin, mä teen itse semmosia. Ja en mä nyt katsonut mitään ohjeita, mä ajattelin, no tosta vaan tolleen. Mut eihän näistä tule niinku rapeita, näistä tulee semmosia pehmeitä lettuja, tortilloja, semmosia. Pannu alkaa lämmetä. Siinä on hyvä laittaa vähän ehkä öljyä.
Mä käytän ihan extra virgin tai joo, oliiviöljy. Sitten muuten tarvin lusikka ja lastani. Sitten kun tää alkaa olla kuuma, niin voi pienentää. Mulla on se ehkä 8 tai 9 yleensä tuo. Katsotaan mitä tästä tulee, koska tää on tosiaan liian löysää. No niin. Paikkaillaanpa tällä. Mä en pysty kokkaa ja kuvaamaan yhtä aikaa todellakaan. Mä kannattaisi antaa jähmettyä. Toivottavasti ei ole liian kuuma pannu. Tosiaan kun tää on linssi, niin tää on täysin erilainen kuin joku jauho, niin kuin viljajauho. Tää pysyy tosi hyvin kasassa. Ja se on itse asiassa, niin kuin tiedätte, aquafaba on myös semmoinen papuliemi. Tää on niin kuin vähän vastaavaa kuin se. Sitten kun alkaa tuntua, että tää jotenkuten pysyy kasassa ja olisi ehkä paistua yhdeltä puolelta. Hei, siis tää toimii tosi paremmin silloin, kun toi taikina on kunnollinen. Ei se pahalta mennyt. Ihan täysin pieleen, mutta no niin, tää meni täysin pieleen. Ei, mä halusin näyttää tämän kun mä keksin tän ja tästä meistä tuli niin hyviä, kun mä tein rauhassa, mutta mä en pysty tekemään samalla kuin kuvavideoita. Et pitäisi olla niin kuin erilleen kuvaaja ja joku, joka kokkaa. Tämä no joo, ei onnistu multa. Että mä en tee ihan videoita. Mutta siis, jos te nyt haluatte lisää tämmöisiä videoita, niin kommentoikaa nyt tuonne sitten alle ja peukuttakaa tai tilatkaa tää kanava niin kuin, tai jotakin. Muuten tää oli viimeinen kerta. Mutta siis kun tää onnistuu, niin näistä tulee tosi hyviä. Ne on ravitsevia, helppoja tehdä, nopea, edullisia. Ne pysyy hyvin kasassa. Mut pitää niinku keskittyä, laittaa niinku paksumpi. Mulla loppui ne linssit, toi Vitamix ei olisi voinut blendatakaan niin. Mä kokeilen vielä, tässä jäi vähän vielä. Niin. Laitetaan nyt vielä kerran. Yrittää kaataa se niin, että se ei niinku leviä. Ja täällä on vähän niinku sattumia pohjalla. Ehkä tästä onnistuu. Niin, ja itse asiassa ensimmäinen lettuhan on aina vähän niin kuin ensimmäinen lapsi, niin kuin joku sanoo. Se on kummallinen. Ja mä oon semmonen itse. No niin, hei. Tää näyttää paremmalta. Sitä ei ole hyvä mennä sörkkimään ennen kuin se on jähmettynyt. Toi haisee palanhalta, mutta täällä on vaan reunallinen. Niin, mitä mä olin sanossa? Niin, jos mä teen yleensä tattarijauhoista lettuja, niin niitä mä rupean niin kuin aina lusikalla levittämään sitä ja tasoittamaan. Kun sinne tulee näitä kuplia, niin mä levitän niihin kupliin sitä taikinaa, koska sitten ne kuplat menee umpeen. Ja sitten jos mä tykkään syödä käsin, niin jos lettu ei täynnä reikiä, niin sitten se hillo ei valu sieltä läpi. Niin sen takia mä lusikalla aina teen tälleen jotenkin. Levitän sitten taikinaa ja laitan kuplat umpeen. Mä pistän jo levyn pienemmälle.
Mut joo, nyt tää näyttää aika hyvältä, että ei tää nyt ihan pieleen mennä. Mut paksumpaa saisi olla se toikin. Ja varmaan jollain muullakin blenderillä. Mulla on tommonen pieni sauvasekotin. Ehkä sillä, jos on monta tuntia liottanut, niin se voisi toimia. Nyt tässä ei ole rasvaa, niin tää on sit vähän tarttunut ja se ei ole ihan... Kyllähän tää tulee vähän niinku lötskömmäksi, kun jos on paksumpi toi taikina, niin sit se jämähtää kyllä paremmin. No, tää on nyt niin pieni, että tästä ei saa tortillaa, mutta hillon kanssa ehkä voi syödä. Voisi ihmetellä, että no eihän linssit sovi makeisiin letturiin. Mä oon syönyt ja se on tosi hyvä. Siis eihän tässä niinku hirveästi makua ole tässä sitten letussa. Et se on vaan niinku semmonen jutska, mihinkä pannaan kaikkea täytettä tai hilloa päälle tai mitä sitten on. No, tästä tuli aika kiva kuitenkin. Joo, mut en tiedä teenkö enää videoita, tää on semmonen härdeli. Ellei sieltä tule niinku kommentti, että tee ihmeessä ja peukkuja ja pitäisi saada niinku lisää tilaajia tälle kanavalle, niin ehkä sitten innostaa. Mut joo, oli kiva vaan esitellä tää teille. En mä nyt viitti kuvata, kun mä tän syön. Mut sitten oli hyvä. Nähdään ehkä.